Sulla oli just keikka muun muassa Britanniassa, sit sä oot ollut Ruotsissa ja joka paikassa. Joo, siis tultiin itse asiassa eilen Ruotsista, että oli tollanen Spotify-sessio, että mä ihan akustiset biisit ja mä vedin 5 biisiä ja se meni ihan hyvin, se oli tosi hauskaa. Sitten sen jälkeen oli, siis sitä ennen oli Birminghamissa, oli aika iso tollanen festari, niin mä olin siellä ja se oli aika siisti. Ja ihmiset otti ihan niinku hyvin vastaan. Kiitoksia. Kiitos. Aamupala leipiä. Yes. Hienot on leivät. Miten sun keikka myytiin Norjassa ihan paris minuutissa loppuun? Mä kuulin sellaista. Sä oot menossa Osloon kohta. Joo, siis tää mun eka niinku... Joku pure vaihe rauhassa. Joo, siis tää on mun eka keikka niinku... Oma keikka Norjassa. Mm. Että... aika siistiä, että sehän meni jotain 7-8 minuuttia. Ja se oli ihan loppuun myyty. Niin sit tulee varmaan aika crazy. No siellä on ihan selkeästi sun edellinen visitti pantu hyvällä merkille ja odotukset on suuret. Joo. Siis Norjassa on aina niinku aika hyvä meininki, että... Mä oon huomannut, että mulla on faneja Norjassa, että... Musta tuntuu, että melkein yhtä paljon jo niin kuin Suomessa. Ja että hyvä, että sinnekin pääsee, niin kuin, että on oma show. Mm. Koska Suomessa on ainakin aika paljon. Niin norjalaiset fanitkin niin kuin pääsee näkemään niin kuin täys show. Missä välissä sä ehdit käydä koulua, kun sulla on noin paljon kaiken näköistä? No kyllä mä aika paljon niin kuin on poissa, mutta sitten mä teen aika paljon läksyä ja just niinku muutenkin sitä mitä ne on tehnyt niinku tunneilla. Mm. Että aika tylsää pitää sanoa, että on se hauskempaa niinku olla koulussa kuin istua hotellihuoneessa niinku kun siinä tekee niitä juttuja. Että on se aika tylsää. Kaverit on kaukana. Niin, ja muutenkin on se kivempi olla koulussa kuin niinku isken kanssa tehdä niitä juttuja. Tässä ihan paris minuutissa loppuu. Mä kuulin sellaista. Sä oot menossa Osloon kohta. Joo, siis... Tää on mun eka niinku... Joku pure vaihe rauhassa. Joo, siis tää on mun eka keikka niinku... Oma keikka Norjassa. Mm. Että... aika siistiä, että sehän meni jotain 7-8 minuuttia. Se oli ihan loppu. Sulla oli just keikka muun muassa... Britanniassa, sit sä oot ollut Ruotsissa ja joka paikassa. Joo, siis tultiin itse asiassa eilen Ruotsista, että oli tollanen Spotify-sessio, että mä ihan akustiset biisit ja mä vedin 5 biisiä ja se meni ihan hyvin, se oli tosi hauskaa, puu myyty. Niin sit tulee varmaan aika crazy. No siellä on ihan selkeästi sun edellinen visitti pantu hyvällä merkille ja odotukset on suuret. Joo. Siis Norjassa on aina niinku aika hyvä meininki, että mä oon huomannut, että mulla on faneja Norjassa, että musta tuntuu, että melkein yhtä paljon jo niinku kuin Suomessa. Ja sit sen jälkeen oli, siis sitä ennen oli Birminghamissa, oli aika iso tollanen festari, niin mä olin siellä ja se oli aika siisti. Ja ihmiset otti ihan niinku hyvin vastaan. Kiitoksia. Kiitos. Aamupala leipiä. Yes. Hienot on leivät. Miten sun keikka myytiin Norja? Että hyvä, että sinnekin pääsee, niinku, että on oma show. Mm. Koska Suomessa on ainakin aika paljon. Niin että norjalaiset fanitkin niinku pääsee näkemään. Mm. Niin kuin täys show. Missä välissä sä ehdit käydä koulua, kun sulla on noin paljon kaiken näköistä? No kyllä mä aika paljon niin kuin on poissa, mutta sit mä teen aika paljon läksyä ja just...